Ja kuinka se tapahtuu, niin otetaan savuke ja laitetaan se tähän toiseen käteen, voidaan vetää hihaa ylös ja ylläri pylläri, niin se savuke on hävinnyt. Oikeasti se savuke ei hävinnyt mihinkään, vaan mä nippasin tuonne hihasta. Sieltä se löytyy näin. Ja kuinka tämä kaikki tapahtuu, niin minäpä näytän. Nimittäin otetaan tämä savuke ja toinen käsi kun aukeaa, niin toisella päällä nipataan tuolla tavalla savuke tuonne hihaan ja ollaan laittavillaan tähän käteen. Ja sen jälkeen sitten hierotaan vähän kättä ja sanotaan taikasana ylläri pylläri ja huomaa, että se savuke on hävinnyt. Voi vetää hihaakin ylös. Tällä tavalla. Ja ensi kerralla sitten hävitetään viinat.